tota, alun perin on vahvimuotilla tehty nämä muodot. Tuossa mä käytin noita vanhoja kansia hyväksi. Tää tulee nyt niin kuin pohjalevyn poroksi. Tänne tulee työkaluille aukko, mikä sen aikaisemminkin oli. Ja täältä vähän haetaan tota supparikotelon korkoa tästä. Ja, tota, tulee hyvin yksinkertainen layoutti, mutta koetaan saada vähän jollain efekteillä vähän hienomman näköiseksi sitä. Ja nyt on ihan ulkona. Ulkona tuttu sirkkelit ja viides kelty nyt alkaa supparikotelon tekoja. Puitteet on ihan hienot, että ponit on nyt karannut johonkin, mutta tossa on välillä katsojakin ihan. Aukkoterän kuvio. No miesten homma, ei mitään. Ylä- tai alajyrsimiä. Terävää terää ilman kuulasuojamia. Suht koht pyöreä. Jaha. Joo. Tästä tulee nyt aika sopiva. On toi. Korko toimintaa, tuo kiinnityspaikka. Täytyy katsoa, sopiiko suppari tuohon koteloon vielä. Tätä reikää vielä, kun Pekka ja Jarkko. Kaikissa pitää tehdä vähän normaali isommat. Joo, sama juttu keskaleiden kanssa, midpassojen kanssa. Kaikista piti vaan aukosta ottaa pois. Osat on leikattu valmiiksi. Tuossa on kiinnityspaikka. Rengas kotelossa ja sivut on valmiit ja täälläkin on jo lyöntimutterit vedetty. Saa tota pultella tuon supparinkin ja varmistettu liiman kanssa. Liimamassan kanssa, että jos ne vaikka ettei ne irtoa ja putoa, nyt ruvetaan kokoamaan. No niin, sitten vähän tukia ja kansi päälle, niin se on sitten siinä. Nyt on tukia. Ja siihen tulee päälle kansi päälle ja siihen tulee niin iso tätä puuelementti. Siitä tulee oikeasti yli 10 senttiä paksu sitä kannesta. Niin tota, sitä ei tarvitse kyllä tukea enää. Kotelo tuli nyt sitten valmiiksi. Vielä läpi vienti ja annetaan liiman kuivua ja heitetään vähän maalia päälle. Sitten se on periaatteessa, se voi kiinnittää jo tämmönen autoa sitten kiinni. Tulee reunoista massalla ja sitten tuosta vararengaskotelon pultin reikään. Ja pitäisi olla se vertaa syvyyttä, ettei ota magneetti kiinni tuohon